Viulu on äärimmäisen herkkä ja sielukas sekä monipuolinen soitin. Pidän viulusta sen soinnin ja lukemattomien erilaisten sävyjen vuoksi. Soittamisessa on mun mielestä parasta se, kun pääsee uppoutumaan musiikkiin täysin. Ja kamarimusiikissa se on sitä, kun tulkinnat kohtaa ja päästään yhdessä kokemaan jotain hienoa. Odotan, että Sinfonialahden solistina soittaminen on kivaa ja hyvin opettavaista, ja siitä tulee varmasti hieno kokemus.